Ja Joki nyt kangertelee näistä Neuvostoliiton hyökkäyksiin lähdöstä, vaikka Larionov nyt pääsee tuonne Tšekkoslovakian puolustusalueelle. Stelnov yrittää tehdä sinne ruuhkaa ja saakin sen aikaan. Tšekkoslovakia pelaa niin sanottua 4-1-systeemiä, joka tarkoittaa, että neljä pelaajaa menee niin nopeasti, kun ollaan hävitty kiekkoa omaa maalia kohti ja omalle siniviivalle ja yksi niistä häiritsee kiekon suojaa. Siksi ehkä näyttääkin, että Neuvostoliitto saa omassa päässä ja keskialueella hienoja kuvioita aikaan, mutta mitään ei tapahdu oikeastaan päästä hyökkäys siniviivan yli kunnolla. Tällä kerralla katkaisu tulee jo keskialueella. Ja taas rakentaa sitten Neuvostoliitto uudestaan. Pervuukin Vykov, joka Volet ratkaisee